Herra, armahda meitä, kansas yllätti yö. Käymme kolkkoja teitä, kasvojas älä peitä, poikki kahlemme lyö. Eessä kuoleman seistä, liian raskasta on. Herra, kääntyikö meistä, yöhön menehtyneistä, armos mittaamaton. Äänet itkiä parkai, Peipsen rannoilla soi, vieras runteli varkain, touotinkerin sarkain, yö ei valjeta voi. Herra pyöveli niitä, heimon hyljätyn pois, milloin luokoa riittää, milloin inkeri kiittää, pääsin päivästä pois. Yöstä kauhista vasta nosta murtunut maa, Herra hengelläs kasta, loppuun lyötyä lasta, auta uppoavaa. Tämä laulu soi tässä kirkossa 22 vuotta sitten. Paitsi että se soi, niin kuin jo kerroin, ympäri Suomea silloisten nuorten suomalaisten tyttöjen laulamana, tulevat lotat. Ja kun olin ensimmäistä kertaa Suomessa, vaimoni kanssa pääsin tänne lomalle, mutta pian niin selvisikin, ettei se mikään loma ollut, vaan oikein siunattu työmatka, niin tämä kirkko, muistaakseni oli ensimmäinen temppeli, jossa pidettiin inkeritilaisuus tammikuussa 1989. Ja tänne alttarin eteen, juuri tälle paikalle, tuli useampi suomalainen vanhempi nainen, ne entiset lotat, ja he lauloi tämän laulun ja kertoivat, että silloin kun 30-luvulla he kiersi monissa paikoissa Suomen nientä ja lauloi tätä laulua esirukouksena inkerin puolesta. Nyt me näemme, että rukouksin on Herra vastannut. Kirkkonne on nousemassa ja heimollanne on uutta toivoa. Näin ihmeellisesti Jumala vastasi, he kokivat ja varmaan mekin tänä päivänä, Jumala vastasi rukouksiin.